Huuko leikkii piilosta. Teksti ja kuvitus David Melling, suomennus Raija Rintamäki. Huuko leikki lampaiden kanssa piilosta. Hän ei ollut koskaan ennen ollut piilosilla. Tuntui mukavalta mennä piiloon, käpertyä pieneksi palloksi ja kurkkia joko etsiä oli tulossa. Se oli hauskaa, kunnes Huuko huomasi jotain. Hänet löydettiin aina ensimmäisenä. Huuko nähty, Huuko nähty, Huuko nähty, joka kerta. Lopulta hän luovutti. Minua ei huvita enää. Mistään ei löydy tarpeeksi isoa piiloa. Alas sinäkin etsijäksi, Lassi Lammas sanoi. Meistä tulee hyvä tiimi. Teidän pitää mennä ison kiven luokse laskemaan. Pörrö huusi ja kaikki kipittivät piiloa. Huuko ja Lassi laskivat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Täältä tullaan, olitte piilossa tai ette. Olen tosi hyvä etsimään, Huuko sanoi. Niin hän olikin. Hän löysi 1, 2, 3, 4, 5 lammasta aivan itse. Hän löysi myös pöllön, siilin ja 2 ankkaa. Harmi vain, että ne eivät olleet mukana leikissä. Lassilampaan mielestä Huukon piti viedä pöllö, siili ja ankat sinne, mistä ne oli löytänytkin. Älä huoli, Huuko, meidät sinä löysit, määkivät lampaat. Mennään etsimään muutkin. Löytyi, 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 löytyi. Lopulta etsittävänä oli enää pörrö. Missä pörrö voi olla, huokasivat lampaat. Olemme etsineet joka paikasta. Kaikkialta paitsi mää pensaasta, hoksasi Huuko. Huuko juoksi innoissaan koko matkan. Hän nosti mää pensaan ja ravisteli oikein kunnolla. Huhu, pörrö, oletko siellä? Kuului pieni vinkaisu ja sieltähän se pörrö singahti. Löytyi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Kaikki 10 lammasta löydetty. Olit oikeassa, Lassi. Me olemme mainio tiimi, nauroi Huuko. Lassi Lammas? Huuko katseli ympärilleen. Lassi Lammas oli kadonnut. Lassi Lammas, missä sinä olet? Hän huhuili. Kaikki olivat huolissaan. Oli jo myöhä ja kaveri piti löytää ennen kuin tulisi pimeää. He etsivät kaikkialta. Viimein he huomasivat lehtipolun ja seurasivat sitä. Se johti takaisin ison kiven luokse ja sen päällä istui Lassi Lammas. Kaikki hurrasivat. Luulimme jo, että olit joutunut hukkaan, Huuko sanoi. Niin jouduinkin, Lassi Lammas hymyili urheasti. Niin jouduinkin, Lassi Lammas hymyili urheasti. Jäin mää pensaan alle, kun viimein pääsin pois, te olitte lähteneet. Mutta arvasin, että löydätte minut, jos palaan tänne.